tänään Royal Revoltissa. Ja katsotaan mitä on tapahtunut sillä aikaa kun olen ollut pois tästä pelistä. Ja siitä on muuten vähän aikaa kun pelasin viimeksi tätä. Muuten jos haluatte tehdä että teen seuraavaksi Clash Royale videon tai jonkun muun hyvän pelin videon, vaikka Clash of Clansin tai Haydayn, niin voin tehdä. Mutta ihan eka pitää katsoa paljonko mulla on tilaa inventorissa ennen kuin avataan toi chest, kun se tarvitsee aika paljon tilaa. Tää voitais selata. Sitten tää kans. Ja toi. Tota ei. Mutta toi ja toi. Ja sit katsotaan, voitais pistää seliin nämä. Sitten nämä vanhaiset. Oh my god. Siis mitä mä just äsken sain? Mä sain tällaisen. Nyt vaihdetaan sen koloria. Noin. Sitten 15. Mä sain Epic Viitan. No, ku ekuit. Siis oikeasti. Sitten sormus. 6. Sitten mä sain uuden aseen. Epicin. Ja nyt mulla on kaikki valmiina. Sitten ei, kun katsotaan hetkinen. Has become an alliance member. Okei. Mitäs täällä on? Extra chest. Katsotaan video, niin saadaan hyvä chesti. Te voitte nyt ihan rauhassa kuunnella videoa. Mä en kyllä katsoa. Joo, se oli sellainen mainos. And I get chest! Toivottavasti kaikki tän katsojat ymmärtää englantia. Kultaa, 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 kultaa. Not anything else. Sitten katsotaan.